Herran pelko on viisauden alku. Herran pelko on viisauden alku. Se on viisautta. Se on viisautta. Ylistetty olkoon Herra korkeuksissaan. Kiljupanos on valmis huomenna, en millään jaksaisi odottaa. Ei kesken käynyttä tule maha kipiäksi. Pienissä asunnoissa asuu paljon ihmisiä ja suurissa asunnoissa vähän ihmisiä. Tätä eriarvoisuutta ei maassamme enää pahasti ihmetellä, näin on. Haluaisin tietää, kuka varasti polkupyöräni aitan kupelta viime tiistaina. En tiedä, mutta isä Efraimilla on ollut kädet ketjurasvassa. Oletteko huomanneet, että ilman alushousuja on kaavussa mukavampi olla? Tästä meillä on hyvänä esimerkkinä isä Panteleimonin saama kivulias vyöruusu. Miksi me olemme täällä luostarissa eikä täällä ole ollenkaan naisia? Miksi me olemme täällä luostarissa eikä täällä ole ollenkaan naisia? Mentäisiinkö sittenkin maistamaan, olisiko kiljupanos jo valmis? Tuo kuulostaa todella hyvältä, menkäämme ensitilassa, menköön kuralle, menköön kuralle. Herran pelko on viisauden alku. Herran pelko on viisauden alku. Se on viisautta. Se on viisautta. Ylistetty olkoon Herra korkeuksissaan. Kenen keksintö oli juoda se 200 litran kesken käynyt kiljupanos viimeiseen tippaan? Viimeiseen tippaan. Oletteko huomanneet, että tarpeeksi kauan kun tuijottaa aurinkoon, sattuu päästä? Sattuu kovasti. Miksi maassamme kaikilla ihmisillä on paljon rahaa, mutta mukavilla ihmisillä vain vähän rahaa? Tätä epäkohtaa ei maassamme enää paljon ihmetellä, näin on. Miksi ihmeessä Akseli Gallenkallella rakensi ateliensa moottoritien varten? Hän oli suuri taiteilija. Mikä sai meidät kiljupäissämme riisuuntumaan ja lähtemään hanhenmarssia Heinäveden keskustaan? Aivan, mutta emmekö kuitenkin voisi sallia itsellemme pientä pikarillista ehtoollisviiniä? Emmekö kuitenkin voisi sallia itsellemme pientä pikarillista ehtoollisviiniä? Mutta vain lääkkeeksi. Lääkkeeksi, vain lääkkeeksi. Herran pelko on viisauden alku. Herran pelko on viisauden alku.
viisautta. Se on viisautta. Ylistetty olkoon Herra korkeuksissaan. Tulipa juotua luostarin ehtoollisviinivarasto viimeiseen tippaan. Se tekee kaikkiaan 2672 litraa, eli henkeä kohden 334 litraa. Kun ihminen seisoo pohjoisnavalla, hän voi katsoa vain etelään. Näin on. Nykyään rasvaton maito maksaa enemmän kuin koko maito. Tätä epäkohtaa ei maassamme enää paljon ihmetellä, näin on. Kenen idea oli tilata Tallinnasta 7 virolaista huoraa? No ei siinä mitään, mutta kuka meni humalispäissään tuikkaamaan kauniin luostarimme tuleen? Emmekö kuitenkin voisi lähteä kaupunkiin ottamaan lasilliset, onhan meillä vielä luostarin kirkkohopeat. Tilatkaa autoja. Mutta lääkkeeksi, vain lääkkeeksi. Me lähdetään stadiin. Herran pelko on viisauden alku. Herran pelko on viisauden alku. Se on viisautta. Se on viisautta. Ylistetty olkoon Herra korkeuksissaan. Kenen idea oli dokata kirkkohopeat hotelli Intercontinentalin suitissa 2 päivässä? Olimme pakkoraossa, kaikilla oli kova jano. Oletteko huomanneet, kun menee ovesta, yleensä työntää kun pitäisi vetää ja vetää kun pitäisi työntää? Riippuu siitä, onko menossa ulos vai tulossa sisään. Miksi meillä on tällaiset vaatteet? Me olemme olleet jo 3 kuukautta Helsingin kaupungin liikennelaitoksen bussikuskeina. Ja nyt on sitten sekin loppu. Kiitos isä Efraimin, joka tenupäissään pyysi meitä kyytinsä ja ajoi bussin suoraan Stockmannin isosta näyteikkunasta sisään. Aivan, mutta huoltohallissa on laatikollinen sinolia. Hyvä mennä nopeasti skutsiin dokaamaan. Mutta lääkkeeksi vain lääkkeeksi. Lääkkeeksi, vain lääkkeksi. Paljonko sinolia on vielä jäljellä? Puoli laatikkoa. Nyt on kuulkaas pojat niin, että ollaan pohjalla. Pohjalla ollaan. Olemmeko me olosuhteiden uhreja? Tätä me juuri halusimme. Enää ei tarvitse seisoa luostarin turistimyymälässä. Ei tarvitse. Enää ei tarvitse herätä aamumessuun. Ei tarvitse. Enää ei tarvitse tehdä vaikutusta naisiin. Ei tarvitse.
Tämä on paratiisi. Paratiisi, paratiisi. Voisimmeko vihdoinkin keskustella muuten kuin tämän typerän kaavan mukaan? Totta hemmetissä, vihdoinkin, vihdoinkin.